No moro! Tässä on tämmönen video, että miten kytketään lattialämmitystermostaatti. Tuossa sitten oli tullut pyyntöjä monesta paikasta tosi pitkän aikaa, että miten semmonen sitten tuossa tehtais. Ja oli semmonen ongelma, että semmoisen harjoitustyön pisteen tekeminen on hieman ehkä hankalaa, kun siitä ei saa aina semmoista niin todenmukaista. Kun jokainen mesta ja tuolla mikä ikinä onkaan, niin ei siellä ole betonivalui tarjolla sitten siellä jossain koulumaailmassa, kun niitä tehdään sitten tuolla. No, tässä on tämä äskeinen malli. Tämä on Schneiderin tämmönen näin. Tässä on pieni luukku. Näin tuolla. Päälle pois kytkin. Tuossa on tämmönen säätö tuolla. Tuolla on plussa ja miinus. Sitten toi pikku lamppu tossa, tai ledi. Niin, se sitten kertoo sen, että onko se päällä ylipäänsä. Ja se vaihtuu sitten siinä vihreän ja punaisen välillä, jos se lämmittää. No, semmonen yksi tosiasia on, että nämä kaikki kytketään suunnilleen aina samalla tavalla. Että niissä on samat liittimet riippuen jostakin ehkä mallista, että ne ei ole samassa kohdassa nämä ruuvit tässä, mikä onkaan tuolla. Niin tässä nähdään suoraan. Tässä näkyy tuolla L-in, N-in, eli vaihe ja nolla. Ja tämä sisään tuleva, siis vaihe 0, eli pysyvä sähkö ja 0. Sitten tossa L-out, N-out on näin. Ja siihen kytketään sitten se tuo lattialämmitys, siis se vastus siellä, mikä lämpeää, on tuolla. Ja sitten tuolla on toi sensor, mikä on tossa, niin siihen tulee sitten se vastus, mikä tulee myöskin sitten sinne asennukseen mukaan. Joka muuten on tämän näköinen siellä paketissa. Tässä näin tuolla. Että on tämmöistä kohtuullisen jäykkää piuhaa. Ja sitten tossa se itse anturipää tossa. No, tää kuten tuossa, otamme tämän kohta auki. Näin, sitten tästä ohje. Tuossa nähdään tuolla, eli tuolta tulee vaihe ja 0. On tuolla L-in, N-in. Noin. Sitten tossa, tuolla lukee load, eli se on se itse vastus. Sitten tossa N-out, L-out on tossa. Sitten tässäkin on tommonen switch 1, mikä on näin. Niin näissä monesti on tämmönen juttu, että siihen pystyy pistämään jollakin siis ulkopuolinen kytkin, vaikkapa kotona poissa kytkin. Että jos tähän tulee sitten toi vaihe, niin luultavasti tämä sitten tiputtaa lämpötilaa tietyn verran tuolla, mikä on näin. Sitten tossa näin, tossa se itse anturi, se on NTC-vastus. Ja tässä lukee 10 kiloohmia 25 asteen lämpötilassa, eli suomeksi kaikki lattialämmitystermostaattien anturit eivät käy päittäinsä. Se pitää vaihtaa molemmat siellä ja pitää varmistaa, että sitten on se tuolla. Siis tämäkin olisi näin, että jos ei tiedä, niin mittaa siis yleismittarilla resistanssia 25 asteen lämpötilassa, niin se on 10 kiloohmia. Olisi sitten se homma tuolla. No, sitten tässä on näitä, tässä on muita tietoja tuolla, että tuossa on käyttöjännitettä, maksimitehoa, sitten tuolla, että minkä kokoista johdinta sinne saa laittaa, ja näin tuolla on. Tuossa on näin. Tässä taitaa olla toi, että tuossa kohtaa on tommonen night drop function T, 4 astetta lähtee sitten pois, jos tulee sitten siinä se yötiputuslämpötila on näin. Tai kotona poissa kytkentä, mikä onkaan tuolla niin kuin näin. Noin, sitten tässä on käyttölämpötilaa sitten ja sitten lämpötila-alue, mikä voi säätää ja niin poispäin tuolla olisi näin. Näin, ja sitten periaatteessa siellä koulussa on näin, että se monesti se joku työpiste kun tehdään, että siinä on se itse termostaatin paikka, sitten on keskus, niin jossakin siinä lähettyvillä sitten on se itse lattialämmityskaapeli ja se on mun sitten tässä. Niin, se monesti on vierekkäin se seinällä, että siellä luokassa tai missä ikinä onkaan, niin ei ole mahdollista tehdä mitään aina kun tämä betonivalui tai näin, niin se on sitten monesti tässä vaan niin kuin näin tuolla. No joo, tää on tämmönen kuin Devimat, on tämmönen tässä. Siinä on valmis tämmönen tarrasysteemi täällä. Sen saa menemään tosta. Ja sitten sen saisi tästä leikattua poikki ja sitten muotoiltua vaikka jonkun ehkäpä niin kuin maallisen viemärin ympärille tosta kun laittaisi näin tossa. Ja sitten tämä on tämmönen kuin Devi-merkki tuossa. Tää on pieni mitä sai.
tässä ja tuossa nähdään tämmönen koko, jos näkyy tossa, että tuo näkyy, että metri kertaa puoli metriä on tämän koko tossa ja 50 wattia on sitten tämän pikku maton tämä teho. No joo, sitten näihin tulee aina tämmönen putki, mikä on tässä näin. Tuolla, tässä nähdään semmonen homma, että se on tässä teipattu. Se on tossa teipattu näin. Elikkä niissä oikeassa kohteissa totta kai tähän tuossa betoni valuu päälle. Näin. Niin silloin ettei sitä betoni mene sitten tonne, sitä menisi sinne väistämättä. Ja silloin se itse anturi, elikkä se pikku rulla, kun mä äsken näytin sen musta johto, niin se menee tietysti tänne asti näin tuolla. Ja sitten on semmonen asia, että tämä tässä näin, se pitää olla periaatteessa näitten tässä niinku puolessa välissä jossakin. Ei saa olla kiinni, eikä sit olla niin tosi kaukana, että on tuossa puolessa välissä on näin. Ja sen homman idea on se, että se anturi sitten tunnistaa sen, että se itse lattia ei lämpee liikaa. Ja sitten ei tule mitään ongelmia sitten sen suhteen siellä. Ja sitten siellä se toinen vaihtoehto tähän lattian lämmitystä on se, että tähän tulisi semmoset kiskot, näin. Tai sitten betoniverkkoon ja siihen tehdään itse, sitten tehdään tämä lenkki näin tuolla, tehdään sitten siinä tuolla. Mutta tää on ehkä monesti semmonen, että se voi olla tämmönen sitten siellä työpisteissä. Näin. Sitten niissä lattialämmitys noissa kaapeleissa on monesti tämmönen, siis se valmiiksi mitoitettu tehty tuolla. On tämmönen niin joku tämmönen taulukko täällä, että millaisia arvoja pitäisi sitten olla. No, tässäkin nähdään. Jännite 230. Sitten tuolla effect, se on teho 50 wattia on tuolla. Sitten koko, siis se oli 1 metri kertaa 50 senttiä. Oli näin. Mutta tässä on ehkä tärkein juttu se, että tässä lukee ohm, eli se resistanssi, mikä se pitäisi olla. Niin tässä lukee tämmönen, käännän tuolla, 1058 ohmia olisi tämä näin. Ja siinä on semmonen juttu, että se kannattaa vaikka pitää mitata. Se liittyy niihin käyttöönottomittauksiin, mitkä ovat ehkä hieman erilaisia tässä lattialämmityshommassa. Näin. Tossa mulla on yleismittari. Näin. Tossa ohmia-alueella. Täällä on kommissa. Sitten tässä on tuo, mikä on ohjemerkki tuolla. Tästä ihan muutama yhteen, nämä näyttää nollaa, niin kuin pitää. Ja pistämään nämä tästä sitten tonne sekä tänne, mitä näyttää 1,04 kiloohmia. Kyllä, se pitää paikkansa ja se on sitten se. Näin. Se arvo nimittäin voi olla hieman eri, että jos riippuu tämä asennuslämpötilasta, mutta se oli se. Että jos tämä olisi tässä kohtaa näyttänyt tämä näin, OL, eli overload, silloin se olisi ollut johtopoikki. Tai olisi näyttänyt 0 tai 5 ohmia tästä näin. Olisi ollut oikosulussa, ei olisi voinut asentaa. On näin. Ja tämä oli sitten tässä tämmönen yksi käyttöottomittaus ja tämmönen homma, että tehdään tässä se, että on restanssimittaus. Näin. Sitten mulla on tässä nyt sitten vireessä käyttöottomittari, asennustesteri tuolla. Ja tämä on tossa R-isossa, eli eristysrestanssimittauksessa. Ja on semmonen homma, että tämä lattialämmityskaapelin eristysvastus pitää mitata ennen valua ja valun jälkeen siihen betoniin. Se on niinku totta. Ja se idea on semmonen, että se ensimmäinen mittaus, tässä kun nyt tehdään ihan hetken päästä, se kertoo sen, että onko se asennusvaiheessa jollain tavalla vaurioitunut siellä. No okei, jos se ei ole, ei mitään valu päälle. Ja sitten sen valun jälkeen uusi mittaus. Ja sitten se pitäisi olla totta kai sama luku. Että jos siinä on käynyt semmonen homma, että tässä on joku porukka sitten tässä astunut päälle ja hieronnut sitten sen ton eristeen rikki, niin sitten se, niin voi käydä semmonen homma, että sit laitettaessa siihen siis jännitteet päälle, niin voi tulla sähkötapaturma jollekin. Että se pitää olla sitten sama se arvo. En ole kyllä koskaan sitten kuullut tai päässyt mittaamaan semmoista, että se mittaus olisi ollut eri, se jälkimmäinen. Että se olisi sitten jotain vaurioitunut se kaapeli siellä. No siinä ei muut vaihtoehtoja ole, kun lähtee lapeamaan sitä betonia vaan pois sieltä sitten. No joo. Okei, ennen kuin tehdään se ensimmäinen mittaus,
Mä katson, että mulla sitten on tää mittari niin oikeassa paikassa, siinä on johdot tuolla. Painan tästä näin. Näyttää tuolla 500 volttia, yli 500 megaa. Laitan yhteen nämä mittapäät tässä. Mittaan uudelleen. Näyttää nollaa, joten olen kytkenyt siis mittapäät oikeaan paikkaan. Joissakin näistä mittareista tässä lukisi semmonen kuin LEAD. Näin, sitten tietää, että tuolla ylhäällä johtojen paikat tuossa yläpuolella, niin olisi oikeastaan väärin. Okei, no sitten pistäänpä tästä vaihe ja nolla yhteen, näin. No on tuossa yhdessä, ja sitten mä pistän tämän hauellevan tähän, noin, ja painan tosta kunnolla sen näin. Ja sitten tosta mä pidän tosta näin tuolla, se on tuo hyvä kontakti, mittaan. Yli 500 megaohmia, kyllä. Tää on hyvä arvo. No, ei vois parempi tässä ollakaan, kyllä. Ja nyt sitten periaatteessa tämä mittaus kertoi meille sen, että nyt tässä tää johdossa, mikä tuolla on näin, niin se maartus, mikä siellä on, ei ole missään yhteydessä tähän vaiheen ollaan. Olis näin? No niin, tässä on tilanne se, että se valu olisi omalla tavallaan sitten niin kuin tehty. Ja sitten tästä sitten kaapeli tuolta on asennettu tuosta lerppaa, eli kurkkuletkua, eli tammiputkea pitkin tonne itse rasialle. Ja tehdään sitten se mittaus tässä sitten uudestaan. Ja tässä nähdään myös semmonen homma, että nyt kun tossa se itse liitäntäjohto sinne vastukselle, nämä oli monisäikeisiä, niin mä laitoin niihin kaikkiin holkin tuolla. Että jospa nyt sitten se joku termostaatti, mikä ikinä onkaan, niin on ruuviliittimellinen, niin sen siis puhtaasti ruuvi alle ei voi laittaa sitten niitä monisäikeisiä johtimia, kun sitä voi sitten siitä hajota. Noin. Ja sitten tossa mulla on käyttöönottomittari taas vireessä, se olisi tossa. Ja sitten niin otanpa tästä sitten näin, taas sama homma, tosta tässä vaihe ja nolla yhteen. Noin, se olisi tossa. Ja sitten mä tosta mittaan tuolta, jotenkin näin, mittaan tosta. Mä muuten vaihdan itse asiassa nyt nämä tossa päittäin tonne ja painan tosta. Noin 500 megaohmia yli oli siellä. Jotenka nyt tämä kuvitteellinen valu tässä oli onnistunut. Ei ollut tuhoutunut missään tämä johto. Noin, enää puuttuu yksi johto. Ja se anturikaapeli on tässä. Otanpa tosta pois. Näin. Tätä on aika paljon yleensä tossa. Ja sitten siellä harjoitustyössä, kun teette joskus siellä koulumaailmassa, niin tää on vähän semmonen, että jos vaan saa, että sitä ei tarvitsisi laittaa poikki, olisi kova juttu. Nimittäin se, että tämmöisenkin jatkaminen omalla tavallaan ihan onnistuu. Pitää olla vaan luettava sitten se jatko. Joten se oli tämä putki tässä näin. Tänne tulee aina 3 putkea tai piuhaa näin. Ja sitten tässä, tää on tämmöistä aika jämäkkää piuhaa. Jotta kai tämä pää ensin sinne putkeen. Pistämään sen tonne. Ja sitten on semmonen homma, että se on vähän semmonen niinku tatsijuttu, että miten paljon sinne menee. Totellaanpa näin, että nyt mun tässä kohtaa mulla on jatkoholkki tossa, että jos se jämähtää tähän jotenkin näin, niin se ei käy. Se pitää mennä tonne loppuun asti, tänne näin, tonne. Niin, että jos se menee sinne vaan metri, joku tämmöinen oikea mesta, ei se niinku käy. Se pitää olla enemmän. Noin, pistänpä tästä näin tonne. Tosta. Tuolta. Laitan sen tonne sen vastuksen. Tosta. Et loppujen lopuksi tää nyt ei ketään tiedä meneekö se ihan sinne päätyy asti vai ei. Et ehkä tässä on ongelmana tossa, että se mutka mikä mulla siinä on. Noin, nyt se on siellä, mä tiedän sen. Mä kyllä tosta nimittäin näin, että se oli siellä kun toi teippi mikä tossa mulla oli. Tästä vähän niin tuli ulospäin, se on sitä siellä jo perillä asti. No joo, tuolla. Ja nyt se on tossa. Ja periaatteessa tässä, että tämä
tää anturikaapeli tossa, niin se ei ihan vaan tosta raakasti poikki. Ei se, että tämmöstä määrää ei tonne mitenkään niinku saa jemmaan. Että mä pistän se vaikka tosta poikki jostakin näin. Noin, se on siellä. Otanpa tosta poikki, näin. Tosta. Ja sitten lähdetään vähän kuorimaan. Noin, niin tämä on, tässä on 2 pientä piuhaa täällä, niin tää on tosi tämmöstä, että voi mennä sillä lailla, että vähän ottaa osumaan enemmän, niin tuolta mä otan, no joo, tosta mä kuorin, vaikka tämän verran tosta kuorin ehkä, pistän tohon suurimpaan koloon tossa, ehkä vähän siihen seuraavaan tosta, ja katson, että jos tästä lähtisikö tämä tästä pois sitten. Tämä kuori, kyllä, lähti näin pois. Ja sitten seuraavaksi tässä nämä pikkupiuhat tosta pois. Siitä kuoritaan. Joko tehdään näin, pistäänpä sen tohon ja tuolta. Ja sitten tosta kuoritaan. Tämä vaatii vähän tämmöistä ehkä temppuilua just näillä, koska tässä tämä perinteinen stripperi tässä, niin tämä pienin täällä on siihenkin liian iso. No, kuitenkin ei ole väliä miten se nyt kuorittiin, kunhan tässä nyt sitten niin säilyisi tossa noin kaikki säikeet tossa itse kuoritossa viuhassa. Noin, lähdetään tässä tekemään sitä itse kytkentää. Niin mä nyt sitten tästä ehkä mä haluan tästä hiukan näitä lyhentää tossa. On verran tuolla, siellä on kuitenkin tosi paljon tilaa tossa, niin otanpa tuolta sitten, kuoritan tosta toi kevi, sitten tosta toi vaihe ja sitten 0, noin. Ja sitten tässä, mitä tämä oli nyt sitten syönyt? Tää on muuten näin, että se pitää loppujen lopuksi jäädä näin päin, tosta teksti oikein päin, mutta tämä kääntää näin, niin täällä onkin väärinpäin nämä, joten näin, tossa pistämme sitten kiinni tuolla. Elikkä tuolla oli siis N-in ja L-in. L-in tonne. Jaha, nähdään tuolla. Näkyy kuparia. Ei käy. Pitää vähän lyhentää. Pitää tosta vähän lyhentää näitä. Otanpa tosta ton verran sitten pois. Ehkä tostakin hiukan. No keviä ei tarvi. Pistäpä ne sitten tosta. Katson näin. Tosta. Tuolla oli L-in, N-in, L-in. Ja ne valmistajat riippumatta, ne on aina samanlainen. Eli sisään tuleva ja ulos tuleva. Tietty joku malli voi totta kai olla semmonen, että ei oo, mut. No joo, sit tossa N-in. Pistänpä tosta. Näin. Se olisi tuolla. Testaan ja kirjauden tosta, että se varmaan meni hyvin. Noin. Ja näitäkään ei missään nimessä laittaa täysillä kiinni niin paljon kuin kädestä lähtee. Ei se ole idea. Noin. Sitten se itse vastuksen kaapelit. Tuolta L out, N out. Tosta tonne. Taas tässä vähän näkyy. Mä tästä kuitenkin tästä vähän noit lyhennän tuolla, ettei se kupari tosta näkyisi. Tässä kohtaa se holkin osuus tuolla. L out. Sinne toi. Vähän ruuvari perää. Noin. N out. Se olisi tossa. Ja taas vähän ruuvari perää. Noin. Ja nyt tämäkin juttu tähän kytkentään mulla ei tule tässä sitä tiputushommaa. Noin, ja sitten lopuksi tossa toi sensori. Nyt mä tässä, mä tossa vähän näitä pyörittelen tossa näin tuolla ja ehkä mä niitäkin tossa hieman lyhennän. Mä tosta hieman näitä tästä lyhennän. Noin. Ja laitapa ne sitten tänne. Sensor. Niin, onko näillä väliä? Ei ole väliä, kun se on pelkkä vastus, ei ole väli kummin päin laittaa tonne sen näin. Toi tonne. Tää tänne. Tuolla. Tässäkin tärkeä homma, että
ei kiristä yli. Noin. On semmonen sanonta kuin amismomentti. Niin semmonen, että kiertää niinku täysillä ja puolikierrosta takaisin, kun nähdään, että se tuo kierre on korkannut. Ei semmoista. Sitten tässä ei ole paikkaa maartukselle, joten siihen tässä vakoliitin tosta kevi tonne. Toinen tänne, katson täällä, että ne varmaan ovat tuolla perillä. Niin kuin ovatkin. Ja laitan sen tänne sitten aluksi tonne. Olisi tossa. Noin, sitten tästä otan tosta nyt näitä rasiaruuveja tosta hieman auki. Tosta ja tästä. Ja sitten tulee semmonen työvaihe, että nämä pitäisi olla nämä johdot tänne kaikki sisälle. Tosta pistän näin. Tuolta vähän tällainen niitä ohjailen jollakin tavalla tonne taakse. Ja sitten tosta, että vähän tosta vinoon. Noin, saisinko mä sen tästä menemään tuolta ja näin. Nyt se olisi siellä. Ja nyt tossa ottaa vastaan tällä kansi. Otan sen pois. Täällä on yksi ruuvi monesti näissä. Noin, se on tossa. Ja sitten mä kiristän sen näin tohon keskelle suunnilleen. Se olisi tossa. Ja sitten tässä. Noin. Noin. Sitten seuraava homma. Kompikehys. Tai sitten se kehys, missä on pelkästään pienempi osuus tässä. Tämä lähti pois tästä näin, jos haluaa. Mutta tässä ei tarvita sitä. Toi tohon. Se tähän. Sitten tosta. Suunnilleen tohon se. Ja tämä rullaa ja sitten löytää tosta se oikea paikka. Se olisi tossa. Näin. Ja sitten se ruuvi, joka muuten häviää helposti. Kokemusta on. Pistänpä ruuvin tonne hollille. Ja sitten ruuvataan tämä tosta kiinni sitten tämä. No niin, meni väärälle jenkalle. Nyt meni oikealle. Näin oli sitten siinä tossa. Sitten keskus. Noin, sitten tästä keskus ja mulla oli vedetty tänne valmiiksi MMI 3x1,5 S. Ja semmonen on, että se pitää olla aina vikavirrattu näinä päivinä. Tuo lattialämmitys, eli tossa on vikavirtakytkin tossa ja pistä se vaikka tähän tuohon sulakkeeseen näin. Ja pistänpä tästä sitten homman alkuun näin, että pistänpä tonne kevijohto tänne ja ehkä tosta poikki näin. Ja taas sama juttu, tässä oli monesti kun mä näitä hommia tässä tehnyt saman keskuksen, että ei suoraan täältä näin, vaan aina jättää sinne vähän löysää. Sen idea on sitten siinä, että jos tulisi sinne keskukseen joku muutos, joku vaan, niin sitten olisi ja sitten sitä pelivaraa siellä itse johdossa. Noin, se olisi tossa. Sitten se nollajohto, pistävä näin, niin taas on kaksi vaihtoehtoa. Toi vai tämä. Olisi sanonta, että joku oli vikavirrattu, niin kuin tämä, niin siis se on näin, että jos tänne vikavirtakytkimen sulakkeeseen tulee joku johto, niin se menee tähän nollakiskoon, mikä on täällä. Eli tämä on vikavirrattu nollakisko sanontana. Ja tämä oli ei vikavirrattu. Okei. Taas sama homma, pistäpä sen tonne ja mä uitan sen täältä alta. Tuolta alta jostakin uitan sen näin. Ja sitten tosta mä sitten käännän sen vaikkapa tohon. Tosta kuoritaan pihdit vaikka tosta poikki. Ja sitten tästä kuoritaan näin ja laitan sen vaikka liittimeen tossa. Ja tuolta. Noin, se olisi tossa. Ja sitten otan tästä sen vaiheen tohon automaattiin, mikä mulla on tossa. Tosta poikki. Ja sitten tonne vaihe
Ja tämä malli oli semmonen, että täällä ei ole mitään ruuviliittimiä. Tossa on vaan jousiliitäntäinen tämäkin tuolla. Ja sitten se loputon homma, että jos nämä haluaa niin viimetteenpäin kauniisti tänne, niin se on sitten näin. Siihen saa käyttää aikaa, jos haluaa. No, sitten kuitenkin tässä on tehty uudisasennus tässä periaatteessa näin, niin käyttöönottomittaukset tässäkin kirjaohjeen mukaan. Noin, tästä sitten painotkin päälle, noin, vikari ylös, sulake ylös, näin. Ja sitten periaatteessa tuolla on näin. Nyt tässä tämä vallitseva valo tässä nyt sitten, niin ehkä ei anna, että miten se valous muuttuu, mutta idea tossa on se, että tilanne on sitten tämä tuosta päälle, näin. Tossa nimittäin jos katsoo tuosta tarkkaan, niin ei muuten ehkä näy. Niin tuossa on vihreä valo, mikä on täällä. Sitten vähän pistää tosta lisähönkää. Onko joku tommonen? Noin. Nyt syttyisi tossa punainen valo. Eli nyt periaatteessa tässä menisi sitten tänne. Menisi sitten toi sähkövirta tonne. Tämä tosta lämpeisi niin kuin näistä tossa. No mistäpä sitten tietää, että niin meneekö sinne sitten virtaa nyt sinne meidän vastukselle ja se olisi niin kunnossa se meidän toi homma. Sen pystyy mittaamaan. Siis virran mittaus ja tässä tapauksessa katsotaan se pihtiamperimittarilla, joka on esimerkiksi tämän näköinen, on näin tuolla. Ja sitten semmonen homma on täysin normaali juttu, että sähköalan ammattihenkilö, vaikka minä, niin tässä tekee töitä, että jännitteet on päällä ja tämä kansi tästä on pois. On näin. Koska mä tiedän sen, että siellä on saatavissa sitten niin sähköistä, jos koskee väärään paikkaan. Mä itse tiedän sen asian näin ja pistänpä tästä sitten tuolta näin ja tossa on vaihtovirta-alue ja pistänpä sitten tohon vaihe, mikä tossa nyt sitten on. Nähdään siellä. Tuossa nähdään 0,22 amperia menee sinne. Olisi näin. Ja sitten kun tästä nopeasti laskee, tässä laskemella siis, eli P on U kertaa I, 230 kertaa 0,22 antaa 51 wattia. 50 wattia. Eli homma on niin tässä kohtaa ok sen suhteen, että meillä olisi sitten se kytketty oikein, käyttöotettu ja sitten siinä se teho mikä on siellä, niin sitten on ok myöskin näin. Mutta mä teen nyt tässä semmoisen homman, että otetaan termari, se on tossa, niin otanpa sen nyt tästä sitten pois päältä nyt näin. Koska periaatteessa siinä voisi käydä semmoinen homma, että nyt kun tämmönen testiasennus, mikä tässäkin nyt sitten on, niin tässä ei ole mitään muuta kuin ilmaa ympärillä. Siinä voisi tulla ongelmia sen suhteen, että se sitten toi siis lämpeisi tästä rikki toi asia.